Kello 5 koulutussarja on yhdistystoiminnan perusteita käsittelevä koulutus. Tämä sisältää 6 2 tunnin koulutusta, jotka toteutuu aina kello 5 alkaen etänä verkossa. Koulutuspäiviä on 6 ja niiden aiheita ovat yhdistyksen kokoustoiminta, toiminnan suunnittelu, hallituksen tehtävät, taloudenpidon perusteet, viestinnän perusteet ja toiminnan tarkastus. Tämä koulutus on tarkoitettu yhdistysten hallitusten uusille jäsenille tai sitten hallitustyöskentelystä vasta kiinnostuneille. Ja toki tämä sopii myös konkareille, joille tämä koulutus voi tarjota sitten uusia ideoita ja vinkkejä, kertausta siihen omaan toimintaan. Koulutuksessa pääsee kysymään mieltä askarruttavia asioita ja sen lisäksi meillä on siellä pieniä osallistavia tehtäviä, joissa pääsee osallistujat sitten jakamaan näkemyksiä ja kokemuksia. Täällä on mahdollisuus kuulla muiden ammattiyhdistysten kokemuksia, saada vinkkejä muilta ja tämä tarjoaa työkaluja ja menetelmiä käytännön arkeen. Me olemme saaneet tästä koulutuksesta tosi hyvää palautetta. Se on tiivis ja perusteellinen tietopaketti ja sen lisäksi tarjoaa tukea ja kannustusta siihen yhdistystoimintaan. Osallistujat on tosi tyytyväisiä, ne kokee osaamisen lisääntyneen ja lähes kaikki voi suositella tätä koulutusta muille kollegoille. Parasta on se, että koulutuksesta saa käytännön vinkkejä ja ideoita yhdistyksen toimintaan.